Party! I say disco use party. Disco party. Eli onks mä nyt se partityyppi? Jep. Monta voittoa teillä on Bedwarsissa? Joku 2. Mulla on 30. Oi että, Bedwarsia. Muistatko kun mä aina pelattiin terve grindattiin? Mä muistan. Mäkin. Ai että niitä on hyviä. Oikeesti Bedwarsia on aika kiva oikeesti. Niin on. No niin, miten me jaetaan meidän tiimit? Onks sillä Geospi puskee, minä ja Make ollaan baseissa? Okay. Joo. Noniin. Eetu tekee defense ja Make menee timantteelle. Oisko se sillä? Ei kun mä voin tehdä sitä, mä oon Make parempi tossa PvPs. Jossain kun me oltiin jäänyt vaan DC-puhelussa sitten vaan kahdestaan ollaan sitten Bedwarissa. Mä lähden puskeen. Joo, mä teen base. Joo, mä timantteella. Heti vähän installina. Mitkä se on? No, tuolla on Diamond. Meidän Mitä pedillä. helvet? Make vitsi sä oot hyvä oikeesti. Mä en edes muista millä napilla mä kyykkää, bro. No kun mä sekoitan Mine ja Fortnitein. Miten tää näin pääs käymään? Mitä tapahtuu? No ette tekee oo saanut mitään vielä hei. Jep. Hitto kun mulla oli jo valmiiksi niin vähän HP:t. Joo, ehkä me mennään play again. Kuolkaa vaan. Tö, hyvä chatti. Mä en edes tajunnut, että tässä voi left-klikkaa Okei, tai vitsi tekee hieno tälleen. defense hei sulla. Eikö se ookin? Saik. Oikeesti tää mappi on ihan kamalaa. Pitääks mun ne oikeesti Mitä tekeeks tää defense jotain? Right klikki miekalla. Miekalla. Siis... Defensellä mä tarkoitin sänkysuojausta. Noin. Mä en osaa speed bridgeä, niin sit mennään näin. Tulee Vihreät tulee vihreät. Oottakaa! Vitsi! Eihinkö mä ostaa Sharpi? Jappe juokse. Ei hitti ihan helposti. Ei kun niin Sharpi on 8 timanttia, voi vittu. Hei nyt knockbacks tekit nyt käteen vaan. Sä et vittu. Mulla on jo. Hei, Bovi! Vaan keltainen. Jes keltainen. No mä ostan itselleni armorit. Ehkä. En mä tiedä. Keltaista tulee ehdottomat chillistä tästä armore. Etuvetä medkilistä, kun me Ei ei kiinni saa kiinni Victoria, niin me valita taas Aato, kränkkää. No niin, Jappe, lähde puskas, sun pitää olla ihan crazy tossa pelissä. Missä ne keltaiset ees on? Mihin puuttu yksi tommonen konkreetti. Mihin mä menen pushaan? En mä tiedä. Äitis vaikka. Häh? Sä oot siellä. Hyvä Jappe. Hei punainen, Eetu. Vihreä jäi. Farval! Äkkiä tulee jo. Mä menen knockbacksekin kaa. Mistä täältä saa ostettua farmali siitä? Ei mulla ole tarpeeksi rautaa. Punainen jäi. No mut ne ei saa meidän pediin niinku 5 sekas mitenkään. Ei, mut kun mä sain punaisen jo. Hei, mulla on 12 näitä lasia, niin pitäisikö mun laittaa sitä nyt tähän? Laita vaan. Laita siihen eteen. Eikö mä laitan sitä tähän päälle? No okei. Pitäisikö mun mennä pushaa Mulla on 4 lasia. Pitäisikö mun mennä pushaa tonne keltaisille tai Mä laitetaan tällä. Punaisilla on jotain ihme vettä niitten basalla. Eikö se hidastaa? Tiedän. Onks sä ihan dum? Punainen jäi. Toinen punainen. Eetu ja mä vaan niinku kasvatetaan tätä beissiä. Oikeesti mä voitin noin 2v1, sit mä kuolin tolle viikolla. Eetu tippu. Ei vittu. Ei Jappe! Mitä mä tein? Miks sä et jääny? Voi lauta siis. Mä en nähnyt et sieltä ois tullut ketään. No kyllä me ilman defenseä tää peli pärjätään loppuun asti varmaan. Jappe, se on 2v1. Yksi jäi. Jappe, se on takan! Kyllä sä saat sen. Oh my god, Jappe, sä oot niin pro tässä pelissä. Ei, täällä tulee vielä vihreä mua vastaan. Tuu. Jappe, mä edittaa.
Se on 9 HP, sä oot 8. Oh my god, Jappe. Oh Bro, my se goat. freaking days. Mulla on 23 kultaa. Jappe, you the goat. Mä käypä kattoo tulokset, kun... Onko punaiset tulee, tai siis ne tulee Timanttisaarella. Tää joku tulee eka, silloin timantit. Ei oo. Okei, Dreamilla. No hitto. Se meni hakee sun ironit. No ketä kiinnostaa? Dreami tulee. Make? Dream! Mitä ketä kiinnostaa, että me hakee tuohon Dream. ironit? That could be Tulee. dream! Yes, yks veel. Come on, Jappe. Mitä? No Ei niin. vihreä tulee ehkä. No mitä? Ei tuu Kaikki hakemaan. koittaa oman Tulee. Ei tuu. Jäppä lähde pushaamaan. Me kelle? Me hakee ironit nopea. No mitä mä En minä kyllä niillä just teen? otatte. No ostat. Crapbackstick tietty. Mä en osta mitään nobojen aseita. Jäppä Nyt mä on katon. käyttää. Punainen tulee. Dreamia tää Mulla on yks tulee. sharpnessi vielä. Punainen on tulos. Mistä ootte? Bedwars. No vittu, tietenkin kun mä en oo. Sä lähit, oisko mä pitänyt odottaa, että sä tuut? Dreamia joku toinen tulee. Mä lapasen nopeasti tän Rubikin kuutin. Jappe tulee. Jäppä tulee. Noniin, Eiks jälkeen. tossa oo skuadikin? Niin jo. Ai mä siihen. Mitä kuukioita tällä No tulee? niin, liivataan me nyt. Mäkin voin puskea, koska mä oon oikeesti aika hyvä. Mut eikö siis pidä olla silleen, että 2 tyyppiä niinku jää baseille? Joo. Vaikka meillä on... No niin, mä feilasin. Toi pitää tuhota. Eetu tuhoa. No ei mulla oo pikaksi. No niin Jappe, onks sul pikki ja sharesit? Aatu, mä oon mennyt jo tonne. Siniset tulee. Eetu. Ei meidän Moro, baselle, mut nää on täällä. Mä se Stinka odottelee. Okei. Sininen, okei, saistiinsa. Kuka sitä voidi? Mä sain timangi. Mikä väri me ollaan? Ai niin joo, nyt me ollaan vihreä. Aatu. Aatu. No mä menen sitten yksin tällä. Make, onks tää nyt silleen... Make tänne tulee vielä terrakottaa tähän. Joo, no mulla Lätsin on nousta vähän edes, liikaa. mä lätsin. Vittu mä inhoan sua. Tähän, tänne vielä yksi. No, se näyttää hienolta. Tuu, joo. No rest in peace, Aatu. No tää on nyt varmaan Mulla ihan on hyvä. fireballi, mä voisin juppaa sut. Tähän vammanen tää mappi, kun tähän ei mahu tekee. No niin, sitä mä sanoinkin jo. No niin, Make, sit on sitä... Okei. Ota sä päältä, niin mä lähden Ei mä sain tekemään. sinisten pedi. Okei. Tähän hiottava. Okei, mä tuun final killaan. Joo. Ei, Hei, jos olet aina tarpeeksi, voit tehdä myös sen kornin, sen kornin jättää. Joo. Mutta se on hyvä. Se on hyvä endgameista. Mitä? Ei, punainen tulee ehkä. Punainen on tuolla Yritti. Diamondilla. Mä tapan edes yhden niistä. Make, mulla on Make 12. Siis mä saan yhden Okei. final killi. Mä otan vielä vähän. Ai saatko sä yhden sinisen tapettua? En mä saa, mä yritän. Ei, toi knokkas mut. Mitä mä ostan 5 timantilla? Ostan mä Sharpin ja Protun. Ei! Joo. Ei, vitsi, se oli niin lähellä oikeesti. Hei, punainen. Mä melkein voitin ne 2v1. Hei, punainen tulee. Ei, mikä kananmuna? Ostan mä Protun vai säästän mä Sharpiin? Punainen. Säästä sharppi. Noniin. Jappe, se otas. Mä en ollut herreillä. Mitä duutsa näitä ihan oikeesti? Mä menen moikka. Hyvä Jappe, eiku Eetuksi lähti perään. Hyvä Eetu! Skrr! Hyvä Eetu. Pelle oikeesti. Niin, tuutko? Niin, tuuppa tänne, niin. Tuukko. Ai ja mä sain ihan Sharpin meillä. Itse asiassa, mulla oli Invis 2 timanttia, nyt meillä on 7 timanttia. Joo, Ei mut nyt mulla on saatana. 3, mä oon tulos. Okei, me saadaan Ja tää sharppi. tyyppi... Ostetaan Sharpia, sit säästetään 5, niin saadaan Prottu. Olkaa ne hiljaa, kun Eetu laasee. Mä... Jappe, mulla on 3.
Mä ostan Sharpin nyt. Ei nyt on tilanteet, hei, voisiko joku ostaa fireballin, kun Mulla on tää fireball. tyyppi on niinku... Onko joku voit Mullakin on fireballa, fireball. tää on täällä mun yläpuolella, tää otan kikkailee nyt munko. Se tippuu! Ei siis ihan oikeesti, toi on niin nobo, toi on niin amatööri. Äijät, me tarvitaan 3 timua, niin me saadaan prottu. No mä voin ostaa, joo se on 3. Mä ostan nyt helttipuuli. Nyt meillä on vielä 1 timu. Okei, täällä on 2 sinistä. Jappe, mennään puskeen noin siniset, kun ne Okei, hyppii meidän naamalle. voit sä please nyt niinku se vähän suojaa? No, mitä mä Tai suojaan? siis niinku auttaa. Make, Mä oon ihan... kato tää. Joo. Siis... Jappe, tipuiks sä? En, mut mulla on 3 Make, tää on HP. tää on hyvä. Jos joku väittää, että tää on turha, niin... Jappe just. Missä kai? No mä oon tulossa selästä. No, Mä oon 2 HP, mä oon 2 HP. Tää ei oo huono. Täältä pystyy kattoo. Mä en viitti Hei, edes kattokaa hypätä. tätä meidän beissiä. Mä en viitti edes hypätä tonne, kun mä... Okei, vähennä se niitten HP:tä. Niin mä menen... Make, me tarvittais vielä Väärä bobit. tyyppi! Ei, lagaa! Tää on Hypixel lagas! Jonas. Mulla tuli piikki. Toi lagas No niin, oikeesti hei, jo... kattokaa. Mä oon saanut siihen Me niin ostettiin- hyviä osumia. Mä ostin 2 tonnemia. Jaspi, Ei juua, meillä on hyvä base. mä ostin tän tornin. Hyvä. En mä tiedä onko se hyvä, mutta kuitenkin. Meillä ei oo protectionia vielä, hei. Ei ketään kiinnosta. Meillä on täällä on 2 tyyppiä, jolla ei oo bedi. Mäkin mä. Joo, ei kaikki. Eetu, jäädään me. Te voitte Okay. jäädä. Mä ja Make mennään, kun se on 2 Mä kuolen heti, kun... Aato, tuu vahtiin. Vahtitorni. Ei, mut hei, Aato, kuka väittää, että tää on huono? Okei, 1. Ei kukaan. Okei, 1 kuoli. Hyvä. 1 kuoli. Aatu knockback stick. Ja sit, noin, mä tapoin ne kaikki. Hyvä Jasper! Mä oli ihan helvetisti ironia. No kyllä meilläkin on ihan vitusti sitä. No, Aatu noilla oli knockback joku, stick. no noilla oli joku 6 stackia, että... Okei, me voitettiin tää jo. Jätti, tulkaa spektaa, kun mä stunttaan. Pitäisikö mun koittaa fireballaa tai No Emeraldien saa obsidiaania, mutta ei sillä oo mitään järkeä. Mä ostan kyllä, joskus ostaa Make bovi. En mä tiedä. Tiedättekö, mä vaan otan villaa niin paljon, kun mä saan ne. Ei, mut Ja Make, sitten ostan niitä beissejä. Okei, enää Niitä. Se on 1v3, Se on 1v3. 1v4. Make. Me voitettiin tää. 1v4 ja niille ei oo pedi. 1v3 ja niille ei oo pedi. 1v4. Mistä sen saa sen pedin? Tai sen... Eetu. Mistä se pitäisi Mä en tiedä, mut Make, kato meidän sänkysuojaa. Okei, me... Ei teidän tarvii enää, te voitte tulla jo. Okay. No ei nyt, jos se tuleekin yhtäkkiä. No mitä väliä, meitä on 4, hei. Missä, No mikä, Keltainen. Missä se No keltainen? niin, Eetu. Yritin just fireball. Se on täällä. Aato tuu. Kaikki perään! Kaikki perään! Mulla kestää viikot Ja päästä. mitä vittu? Hei, mä ostan meille protun. Jappe, tuu yläkautta! No mä fireball sitten. No mä Mitä tipuin. ostaa Se ei vähän näitä onnistunut. blokkeja? Siinä prottu. Äijä! Mä houkuttan. Näillä on 2 iron golemia. Noin. No mut meillä Ei on... tuolla spiritkaa. No meillä on pedi. Häh? Ei tu spirit pitkä. Spritbritske. En mä osaa. Kokeile. Ei tuu Tai Ei. nyt vedä vaan siltaa sinne keltaiselle. Tyyppi pelaa Bedwarsia, mut sillä se ei osaa speedbritkeä. No en mäkään. Eetu. Eli keltaisilla. Make, Joo. ei ku Dumlex. No Make, mä osaan kyllä tälleen bridgeä. No toi Iron Golem Ei sillä ole väliä miten Se on lovi. Ei Tai se on vitsi. aikalovi. En mä Mä tiedä. oisin muuten tappanut toi oikeesti Mä varmaan. pääsen tämmöstä kyykkyvauhtiin. Okei, nyt Missä mennään se on? nopeasin. Nyt mennään nopeasin. Missä Missä se on? on? Se on tuolla vitsin niitten basella vissiin. Se on keltaisilla. Ok, Eetu veti Bridgen tänne. Ei tuu vetää meitä. Mä oon täällä. Sormia ei kiinni. Mäkin mulla on knockback stick. Tuu tänne perkele. Make, se on jo itemi. Vittu äiti se itemi.
Ei oo. Tässä kun ollaan tässä, niin mä ostan Protu. Eikö meillä on jo? Missä se on? Ei se oo täällä. Se on missä se on? Eikö se on punaisilla? Se on punaisilla. Eetu, juokse. Ja se yrittää, mutta se ei tiedä, että täällä on vahtimestari vahtitornissa. Okei. Meillä on nyt 2 puolta menossa, ei mitenkään voi... Jos se oikeesti tappaa meitä, Mulla on jos se voittaa knockback-stikki. tän, niin... Ei se voi voittaa. Äijä, jos me voitetaan tää, niin se on mun toka Bedwars-peli, jonka me voitan. Kombo! Let's go! Vittu siitä! Eiku, joo. Äijä, knockback-stikki oli ihan hullu make. Niin, tää on paras. Tää on paras. Siis... Kama... Siis Tää tää tuli on videolla. aivan, tää oli ihan piru ärsyttäviä. Jappa, tuleeko Jappa flashbackit siitä, kun me voitettiin ihan samalla tavalla? Tulee. Äijä, mut heitettiin taas pihalle. Okei, no niin. Siis okei, mä lähden nyt Ennen me editoimaan. uuteen.